Veljekset Uusitalo ja mä olen Jaakko Uusitalo. Eero Uusitalo. Poura Oy, pääasiassa metsäpuolen koneurakointia. Sitten siinä aputoiminimenä kautta ollut vähän pidempäänkin jo, mutta otettu tuohon Poura Oy alle. Pohjolan polttopuu. Toimitetaan polttopuita Turun alueelle ja Auraan, Varsinais-Suomeen. Joo, ja sitten rakennushommia tehdään vielä rakennusliike Auralainen Oy nimellä. Meillä oli viime vuonna jouluhynkylä jouluvalokulkuessa ja vastausauto siihen haettiin. Meillä oli itse asiassa edellisenä yönä oli vielä lastaus ja tultiin sieltä sitten aamulla kasattiin. Hiukan kiireellä tuli ilman mitään suurempaa suunnitelmaa. Kasavaloja ja mettästä haettiin vähän kuusia ja mitä nyt löytyi sitten. Ja vielä Auraan kun ajettiin, niin Tokmannilta piti yksi tähti hakea siihen. Niin tämän vuoden kalusto, mikä se nyt lähtee, niin se tulee olemaan suuri yllätys. Varmaan meillä itselleenkin vielä, kun vähän samanlainen tilanne, että lähdetään sillä koneella, mikä sattuu olemaan sopivasti vapaana. Ne on aika pitkälti töissä koko ajan kiertämässä. Aura on saanut hienosti järjestetty tapahtumia ja muita ja ihan todella hieno juttu, että järjestetään tämmöinen jouluvaloletka. Suomessa ei tietääkseni ole toista ja paljon saatu väkeä siihen liikkeelle niin kuin katsomaan ja mielestäni tosi positiivinen, hieno juttu.